No niin. Tervetuloa Lukaaliin. Upea eteisen kaappi. Nam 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 nam. Jätetään. Wow. Ja no tapettiin jo. Ihan jees. Kakkosessa. Niin siinä oli tilava olohuone ja sitten mennään tilavaan makuuhuoneeseen. Ikkunat on uusittu. Putket on tehty, julkkari ja katot tehty. Alhaalla uima-osasto vimpan päälle, 12 metriä altaalla. Jaha, keittiö. Tää on aika siisti. Dikkaan kyllä tää vaalea. Tätä vois melkein jättää tavallaan se keittiö. Ei tässä mitään tarvitse tehdä. Siellä on autoille katos päällä, kannen päällä on helvetisti autopaikkoja. Tyhjää on. Tässä on matto. Eli vetää tähän vaan vinyyli päälle. Onks mage ihan ok? Kova hommais poistaa. Wow. Ihan himmees. Mä en oo näin tilavaa nähnyt vielä. Siihen menee ihan täyskokoinen pesusetti. Kuivaimineen. Lihavampikin äijä mahtuu suihkuun. Jopa paksu muskelien kanssa. Kansi puuttuu. Siihen pannaan hidasteen. Wow. Kaboom!